Joo, tämä on kyllä kätevä auto hurautella tänne parkkihalliin. Niin samalla sitten sulaa oikein mukavasti autoja tällä viisiin. Joo, kipasin tuossa vähän karamellia ostamassa kävin. Nyt on karkkia vähäksi aikaa taas. Jo kerralla ostaa ihan kunnolla, niin ei tarvitse ihan joka päivä eikä joka ilta käydä ostelemassa. Eiköhän siinä nyt jonkun päivän ja illan pärjää. Siellä on pari pakettia näitä herkkujen herkkuja. Mercury Mix. Sitten vähän hampaillekin hyvää tervalakuu, salmiakki, euka, menthol. Tollonen snöre. Joo. Sitten pari tämmöstä Dumle original suklaalevyä. Maitosuklaata ja toffee täytettä. Siitä Malago hyvää makuumaasta. Onko siinä niinku namia ja jamia? No sehän maha rupes kurisemaan. Nälkä. No seuraavaksi mä lähden tonne Lidliin katselemaan, että mitä sitä illan testiksi sieltä löytyisi. Siitä sitten Fruit Mentos vielä. Kolmen pötkylän tämmönen paketti. Eiköhän näillä nyt jonkun kovin pärjäänyt tosissaan. Joo. Minäpäs lähden sinne Lidukkaan, Liiteriin. Joskus siltä jotain testattavaa löytyisi illaksi.